Morjesta sinne ruudun toiselle puolelle. Mutta näistä LTO-kennoista, Linglongeista, kysellään usein esimerkiksi, että mistä mä en tiedä, että nämä on varmasti 40 amperitunnin kennoja. No mulla on tämmönen kapasiteettimittari ostettu ihan tätä varten. Viime vuonna tilasi AliExpressistä. On kätevä laitos, niin mä voin sitä tästä nyt vähän esitellä. Kytketäänpäs tämä virtoihin. Sillä jotain tsing tsang tsongia näkyykin tuolla jo. Mutta joo. Ihan hyvä kapistus tämä on. Katsotaan vähän näitä moodeja tästä. Näkyy voltit ja amperit ja wattit ja amperitunnit ja wattitunnit ja aika. Lämpötilaa ja kaiken näköistä. Tää on backlight. Maksimivoltit, katkaisujännite, maksimiamperit, maksimivatit. Mutta juu, kokeillaan tätä näin, että miten tää pelittää. Lähdetään tästä ruuvaamaan. Tää on ihan tämmönen yksinkertainen. Mä tänne kytkin plussan plussaa ja miinuksen miinukseen. Ja tällä voi kokeilla virtapankkeja ja kaikkia. Tuossa on kaiken näköisiä vaihtoehtoja, miten tämä voi liittää. Eli täällä on pari tämmöistä ruuvia vaan potikkaa, mitä käännetään. Ja nyt se lähti pyörimään. Tuo näkyy watteja. Siellä on amperit ja voltit. Täällä on suositeltu maksimivateeksi 185. Tästä ei saa ylittää niin jatkuvassa käytössä. Eli tää voi kytkeä vaikka tonne tai laittaa tuota vaikka johonkin 12 amperia. Ja tässä on sitten hieno säätö tää toinen, että tässä on tehty sitä pientä säätöä. Ja täällä on, tämän saa itse laittua mihinkä vaan tänne rajoittimeen tänne. Tää lämpiää aika nopeasti tää laitos, niin se voi lämpötilan mukaan sitten säätää. Tuolla näkyy lämpötila 43. Ja sen voi sen mukaan sitten säätää tämän maksimivattimäärä. Ja täällä sitten alkaa näkymään tuolla. Tässä on nyt 0,18 amperituntia. Se nousee tuon lukemaan tässä pikkuhiljaa ja hyttysiä. Näitten testailu menee useampi tunti aina, että ei tää mikään niinku nopea ihan hirveän nopea tämä kapasiteetin mittaus on, mutta tällä se onnistuu ihan hyvin. Ja semmoista 10 amperia, semmoista näin tällä voi tosiaan tätä kuormittaa. Niin. Ja tämä aika nopeasti sitten tyhjenee. Nämä johot on vaan aika onnettomat, nämä alkuperäisesti, nämä vähän lämpiä, jos vetää tätä ihan rajoitinta vasten. Mutta juu, tämmönen peli, ja tämä kyllä pelittää ihan mainiosti, että tässä ei ole mitään ongelmaa ollut tämän toiminnan suhteen. No, 0,42 amperituntia. Reilu 6 wattituntia. Lämpötila 61.
Joo, voin tätä kyllä suositella, jos joku haluaa testailla akkuja ja sun muuta, niin tää on erittäinkin kätevä ja tässä on tosiaan se jännitteen tai tuo katkaisujännite on sitten se, sekin on säädettävä mihinkä vaan, niin mä oon säätänyt se itse 11 volttiin, niin saa ladattua ihan millä vaan laturilla sitten täyteen näitä testailee. Ja tämä käy ihan minkä akun testailuun vaan tai virtapankin tai minkä vaan, niin on sen puolesta kyllä kätevä laitos. En mä tätä nyt jaksa alkaa tässä tyhjentämään tää enempää, mutta tässä nyt on tää toimintaperiaate kumminkin. Tää on erittäinkin yksinkertainen laitos. Ja tää vähän lämpiää, mutta tuolla näkyy lämpötila. Tästä ei vissiin saisi yli 80 asteeseen. 80 asteeseen. Tai se olisi niinku se suojaraja ainakin jossain luki, että kunhan se alla pitää, niin tää pelittää hienosti. Ja pitää alle sen 185 wattia. Jos on oikein kylmä, niin se voi nostaa vaikka 200 wattia, mutta ja kun täällä on kumminkin lähemmäs 20 lämmintä, niin pidetään tuossa saaskuudessa, reilussa saas 60 wattissa. Niin ja toinen juttu vielä, minkä mä täällä nyt tein, eli tästä palansoinnista. Eli mä oon näitä testannut tässä puolisen vuotta, niin näitä linglongeja, niin ei enää tarvitse jatkuvaa palansointia. Eli mä nyt oon päätynyt semmoiseen ratkaisuun, että mulla on hauen leuvoilla vaan väliaikaisesti kiinni palansointikortti näissä näin. Sitten kun ne on palansoitu, niin sitten ottaa vaan pois. Ja ei tarvitse tehdä mitään muuta. Tuo vaan tekee vaikka kerran vuodessa, niin se riittää kyllä näille ihan hyvin. Ainakin näin autohifi-käytössä. Juu, eipä tällä kertaa nyt sitten muuta. Mä voin tästäkin pistää linkin tonne descriptioniin tai johonkin, jos joku haluaa ostaa tämmösen palansointikortin. Morjens!